Oho. Te ootte urheita ja rohkeita, täytyy sanoa. Me yritettiin tuoda kesä Joensuuhun, mutta ei se ihan vielä ole. No näyttäähän se kauniilta. Mutta te näytätte kauniilta ja rohkeita ja urheilta. Kiitoksia siitä ja ei mitään. Pitemmittä puheitta. Saman verran totuuksia, ja voin vakuuttaa teille, että totuus on taruakin ihmeellisempää. Hän on suomalainen legenda, hän on... Kiitoksia. Kiitoksia. Siitä se räpsähti. Onpa mukavaa. 20 vuotta Matin kanssa aina kun oltu keikalla, niin tällä biisillä alettu ja mitäpä sitä vaihtamaan. Ja eka kysymys, kun on 2... Asia, että kaikki menee mitä tulee. Kaikki menee mitä tulee. Matin elämä on ollut ihan kuin yhden kaupan talous vatupassissa 50-60 osastoa, se on ollut aina näin. Mutta olkoon. Matti ja lehdistö on aina kiinnostava aihe ja sehän on niin, että nehän tietää aina missä Matti on. Vaikka ei Matti olisi missään, ne tietää senkin niin kuin laulussa sanotaan. Ja
Seuraava kappale kertoo siitä. Samaa nauhaa. Onko valmis? Maata.